Hirvii. Hampaaton läski on maistamassa täällä nyt Snaskvotsin Kopporn Sveet Silli makuista. Hophornia nyt. No niin, avaakanpa sitä. On täällä vähän erikoinen tuoksahdus. On näissä vähän jokin näköistä väriä siellä. Kokeillaan, niin maistaa. No ei näitä kyllä hirveästi sveitsilimakua kyllä tulee. Hyvin mieto. Enemmän normi Kopporni maistuu. Hyvin semmonen pieni sillipolte tulee tuolla taustalla, mutta just vasta mä sen huomaa sieltä. Tämä maku on kyllä ihan ok kuitenkin. Tämä varo, ettei menuta siemeniä hampaiden väliin. No, arvosnaksi voisi kyllä antaa tommosen 3/5. Ihan semi-OK tavaraa kuitenkin. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herveellistä, niin otetaan vähän maitoa. Noin, hyvät päivät kaikille. Morjes.